Työväenvappu. Se on järjestetty pitkään Hyvinkäällä vuosittain, mutta yksi perinne meiltä on jäänyt historiaan, nimittäin vappumarssi. Mä oon Sorvari Jenni, AY-aktiivi, ja muistan vappumarssin omasta lapsuudesta ja nuoruudesta ja sen merkityksen myös vapun vietossa. Tiedättekö muuten, milloin Hyvinkäällä viimeksi on marssittu vappuna? Yli 30 vuotta sitten, 90-luvun alussa. Mutta tänä vuonna me palautetaan vappumarssi Hyvinkäälle ja järjestetään yhdessä paikallisten ammattiosastojen ja työväenpuolueiden kanssa vappupäivänä vappumarssi. Joo, ja täällä käy. Okei. Työväenvappuun kuuluu perinteisesti muistopuheet hautausmaalla. Surujen puistossa kello 8.45 ja täällä puolimatkassa 9.30. Täällä puolimatkassa kuullaan muun muassa meidän, eli Hyvinkään vasemmiston puheenjohtaja Teppo Kotilaisen vappupuhe. Marssi järjestäytyy täällä kello 10. Matka on noin vajaa 2 kilometriä ja mukaan voi tulla matkan varrelta. Marssi päättyy tänne Jussin torille, jossa on muutakin työväenvappuohjelmaa. Marssi saapuu perille tänne 19, jolloin täällä alkaa perinteinen työväen vapputapahtuma. Pääpuhujina on Vasemmistoliiton kansanedustaja Piiha Lohikoski ja demareiden paikallinen kansanedustaja Pinja Perholehto. Tule siis mukaan marssimaan vappupäivänä. Juuri nyt se on tärkeää.